Taas mennään jengiä, tervetuloa Tukholmaan! Huutakaa jee! Kuuleeko yleisö? Joo! Siis tää ei oikeesti oo mikään turistibussi vaan siis mä oon oikeesti, mä teen Tukholmassa tää tubettamisen ohjel tämmöstä matkaoppaan duunia, niin mä oon meidän matkaopassa. Treenikleessaan! Mutta pidemmittä puhetta, kaikilla on bussissa hyvä meininki. Käynnistetään matka ja katsotaan mitä Tukholman keskusta meille tänään antaa. Kuten Kassu sanoi, niin tää keli ei mikään läppä. Siis täällä on ihan oikeesti kauhean myrsky! Täällä sataa lapasia tai niin. Sano vlogille terveiset. Elikkä tällä hetkellä Kasperi on kameran takana ja mullahan löytyy tämmönen vitun, tiedätkö, mikä on kaikille japanituristeille tämmönen oma pussukko mukana, koska täällä sataa ja pitää olla laturin mukana, pitää olla vehkeet mukana. Mullahan on siis vehkeet aivan ladattuna, koska eilen käytiin aikaisin nukkuu. Ei, miten se meni, kun kiroiltiin ruotsiksi? Fuck vittu. Mä en sano sitä nyt sulle, koska sä rupeat kiroilemaan tälle naiselle. No sano nyt yks sana. Fifon. Fifon? Fifon! Ah, fifon! Puhutsä sua? Oi vittu! Fifon! Aina! Let me see, oh my god! Wow! Okay. We have 1500,000 on YouTube. Wow! That's cool, I've never heard of you. Say hi to Finland girls! Hello! Hello! Jaakko asked me, can he kiss you? No. No. A no! No. Wah, wah, wah. Elikkä homman nimi on siis se, että Simo ja Lindehän siis tänään... Ne lähti lentoon. Ne lähti lentoon, kun me lähti laivasta. Niin Linde lähtee omiin kuvauksiin takaisin, niin lähti siis lentoon. Ja meillä on toinen niitä kahdesta. Vietämme siis toisillaan kahdestaan tänään Kasvun kanssa ja tulee hauskaa. Mutta Linde ja Simo jättivät meille nämä meikkipussit. Missä on homopussit. Homopussit, myös shampoota ja puuteria ja kaikkea. Ja ne pitää viedä Suomeen, plus pitää viedä kaikkea muuta tätä pieniä tuliaisia ja sitten kaikkea mitä shoppailee. Niin mä en tiedä miten mun perhematka laukkuu nää kaikki asiat. Tää lähtee aivan käsistä. Täysin käsistä. Mä veikkaan, että Kassu joutuu jopa niinku myydä laivalla oman mikserinsä, että me saadaan sinne potsiin niinku mun kenkiä ja Kassun kenkiä ja varmaan niinku... Ja mä luulen, että siis me joudutaan varmaan meidän vanhat vaatteet heittää niinku mereen. Just, niin no. Me ollaan alasti hetken aikaa tänään. Ja kaikkihan tietää, mitä niinku Ruotsista tuodaan kuitenkin tuliaisiksi. Kaikkihan se siellä tietää, mutta ei sanota sitä, koska sen mainostaminen on laitonta. Just näin, ei sanota huulet pullolle ja... Töttörö, jatketaan matkaa. Me nähtiin ruokaa, nähdään seuraavassa mestassa. Just tästä kun sovitellaan vähän lenkkuriin, katsotaan, että kumpi koko olisi hyvä, mutta on muuten oikeastaan aika hyvän näköistä. On. Toi on mun lempijengi. Mikä fiilis, Jaki? Hyvä fiilis. Mulla on semmonen fiilis, että niin kun mä haluaisin nyt ruotsalaiseen jääkiekkoon. Niin. Itse kun olisi aikaa, niin mentäis kattoo. Niin, no, jos voitais vaikka yksyä tänne ruotsalaiseen. Täpätäis Kluben. Niin. Kelaan nyt oikeesti Klubeniin kattoo joku maajoukkuepeli tai... Tiedätkö, ihan sama mitä Ruotsin liigaa, vaikka se olisi vähän alempaakin divaria. Niin jos niin siistiä päästä kattoo joku peli. Mutta siis Petteri ja Tone ihan ajan hyvällä fiiliksellä. Tulee mieleen semmonen niinku semmonen lauantaipäivä joskus, kun junnuna lähti Lahdesta Helsinkiin. Niinku shoppailee. Niin shoppailee. Semmonen fiilis. Otetaan tähän väliin tämmönen pikku tilannekatsaus, että miten meidän päivä on mennyt. Siis tosissaan laiva tuli satamaan 10:00. Siinä kerättiin hetki luita. Käytiin vetää nopea aamupalaa. Ei pystynyt aamu syödä mitään. En tiedä oikein minkä takia. Oli pakko ottaa kuppi kahvia, pieni omenema. Te tiedätte, omenema on hyvä juotte, että se kusi luistaa tosi hyvin. Jei, kuonat liikkeelle. Kaikki tietää tämän homman nimen. Mut joka tapauksessa sen jälkeen lähdettiin, siis johonkin hypättiin semmoseen, kuten te aikaisemmasta klipistä ja näittekin videon alussa, niin johonkin ihan käsittämättömää katastrofi turistibussiin, tai en tiedä mikä bussi se oli. Sitten tultiin keskustaa. Ollaan käyty monessa liikkeessä, nähtiin eläintarhoja, ihmeteltiin museoita, nyt syödään. Et kun sä tuut käymään Ruotsissa, mäkään on nyt vähän aikaa päässyt käymään Ruotsissa, kun tuut käymään Ruotsissa, niin sä hämmennyt niin pahasti, koska ruotsalaiset naiset, ne on semmosia käveleviä kultaharkkoja. No ne tekis mieli vaan haaliin siihen omaa pöytään ja nappasta pieni siimu. Mitä? En mä tiedä. Mut ei, seuraava klippi tonne kadulle, kun me ollaan syöty. Nyt me nautitaan hetki ruuista. Pau! 45 minuuttia vielä aikaa ja sitten pitää liikkua. Meillä on pikkasen kiire tällä hetkellä Kassun kanssa. Me juostaa täällä pää kolmantena jalkana, mutta hyvä tästä tulee. Swedish ladies are beautiful. Yeah. Mitä sä värjäät siellä? Tää ei puhu mitään kieltä äijä, mä vaan värjäilen. Kassu heittää etupenkin läppää ton kuskin kanssa. Nyt ollaan taksismatkalla terminaaliin, mennään laivaa. Kassu heitti just hyvän herjan tossa, että kelatkaa, jos meidän laiva olisi lähtenyt, kun me ollaan kellonaikoja, joka on pikkasen sekaisin tällä hetkellä. Koska meillä on siis tällä hetkellä, mulla ja Kassulla on tänään 3 hyttiä, koska Simo
ja Linde lähti jo koneella Suomeen, niin meillä on pleikkari yhdessä hytissä ja toiset kamat tuolla ja toiset täällä, niin siitä lähtis kun aika monen show käynti. Kuvaat tuota hienoa tornia. Mikä torni? En mä tiedä, tuonne hieno torni tossa. Töttörö. Mä asun tuolla. Kasperin pyynnöstä kuvataan hienoa tornia. Se on toi, mitä mä. Mikä? Mä asun tuo. Ai sä... Tuolla Kassu asuu. Me mennään Kassulle. Tuonne helvetin pippelin päälle. Ei siinä oo enää mitä teetä. Sönkkö, mä tiedän mitä hajuväkettä he ajoa. Antaa olla. Käy. Onks ääni? Mennään mä koitan mun nappimikki. Ai vittu, mä nielasin sen. Joka tapauksessa, kuten näette, tää hieno Tukholma, mikä täällä takana on, jäänyt taakse. Laivaan satamassa me lähdetään ihan justiinsa liikkeelle, minikioiva. Me tullaan tänä iltana käymään vähän Taksfrissa, pelataan Kassun kanssa NRI. Mulla sitten näin täällä kahdestaan, meillä on 3 hyttiä, meillä on paljon kaikkea siistiä luvassa. Kuten mulla on tänään semmonen kysymysvastausosio tuolla yökerron lavalla, ja se kestää joku puoli tuntia. Sen jälkeen me ollaan oikeastaan vaan vapaita. Ollut älyttömän siisti päivä tänään Tukholmassa. Mä en voi uskoa tätä todeksi. Somea ja supertulokas Ovetskin. Lindelle terveisiä, ihan mahtavaa. Me nähdään seuraavassa videossa. Uskallatko mennä katsomaan somea?